Olipa kerran, tai ei. En voi puhua menneestä nyt, sillä aamu on täynnä odotusta. Orkesterisäestyksellinen finaali, jota ei todellakaan useissa laulukilpailuissa ole, ei ainoastaan Suomessa, mutta ei monessa muussakaan paikassa, että se oli kyllä aivan erikoinen herkku tänä vuonna. Ja viritys nyt kestää tunnista kahteen. Riippuu vähän, miten on pysynyt. Nyt on vähän noussut ylävirta. Musiikkiystävät ry:n tehtävänä on toimia Kangasniemen musiikkiviikkojen taustaorganisaationa. Eli me hoidetaan sitä kaikkea käytännön toimintaa festivaaliaikaan ja ennen sitä ennen kaikkea sitä järjestelytyötä ja organisoimista ja tukijoiden, sponsoreiden hankkimista. Toki meidän kulttuurisihteeri Irene Spännäri on tosi tärkeässä roolissa siinä, että hän on ikään kuin taiteellisen johdon ja sitten meidän yhdistyksen välillä sitten talkoolaisia paljon kesän aikaan mukana, vaikka kuinka markkinoitaisiin ja hoidettaisiin etukäteen asioita, mutta sitten käytännössä viikon aikana, 10 päivän aikana, mitä festari kestää, niin tarvitaan ne ihmiset, jotka hoitaa sitten käytännön asiat. Ja ilman sitä se ei voi toteutua. Mun nimeni on Lotta Emanuelsson ja mulla on taas ilo olla juontamassa. Jokaisella suomalaisella laulukilpailulla on oma paikkansa ja Kangasniemi on semmoinen ehkä vähän pienempi kuin jotkut muut, mutta laulajien keskuudessa hyvin tunnettu ja pidetty ja semmoinen kodikas kilpailu. Ne laulajat, jotka täällä vuosien varrella on esiintyneet ja menestyneet, niin he kyllä niin kuin tuo sitten sitä tähän laulajakentälle tämänkin kilpailun tarinaa. On todella tärkeää on se, että tämä on ikärajaton kilpailu, koska on monia ääniä, jotka kypsyy vasta, esimerkiksi dramaattisemmat ja tummemmat äänet kypsyy vasta sitten vähän vanhempana. Että täällä on moni sitten päässyt niin kuin loistamaan sitten juuri itselleen oikeaan aikaan. Mä oon tamperelainen baritoni ja mulla on 2 saksalaistakin biisiä, eli siis Schubertia ja Wagneria, ja sitten on Merikannon merellä. Ja mä päädyin mielestäni hyvin kappaleisiin, että ne on teknisesti haastavia, mutta sitten myöskin sellaisia, että mulla on tosi hyvä varmuus niitä esittäessä. Tosi helposti yliyrittämisen puolelle, jos on laittanut vähän näin sanotusti liikaa kaasua, niin siinä on toki semmoinen jännitys, mutta mikä se olisi, että tässä vaiheessa myöhäistä tavallaan miettiä, että kyllä sillä mennä mitä on, ei se saa. 51 ehdokkaasta kilpailuun on valittu 16 laulajaa. Tuomariston haastavaksi tehtäväksi jää päättää loppukilpailun osallistujat. Ensimmäisenä esiintyminen ei ole välttämättä helppoa, mutta Juhon sanoin, jonkun on oltava ensimmäinen.
Mä palasin Suomeen tuossa kesäkuun puolivälissä. Mä olin Tanskassa edelliset pari vuotta tekemässä mun maisteriopintoja ja ajattelin, että nyt kun pääsin Kangasniemelle, niin taisi ihana tapa ikään kuin palata Suomeen taas sitten asumaan ja töihin. Mulla on pianistina Elisa Suni ja mä oon tosi iloinen siitä, että mulla on hänet pianistina, koska niin kuin sanoit, on jo pitkä historia, niin heti tietää tavallaan jo siihen, että miten se homma toimii ja tietää, että se kemia toimii, että kumpikin pystyy luottamaan tiettyihin asioihin toisessa ja näin, että se on niin kuin, sillä on tosi iso merkitys kyllä. Oli aivan ihana laulaa ja tuolla oli tosi niin kuin, jotenkin ihana lämmin ja vastaanottavainen yleisö. Että oli kyllä tosi ihanaa käydä laulamassa. Tää on niin ihana tää luonto tässä ympärillä. Täällä on jotenkin tosi maadottunut olo tulee, kun tänne saapuu. No, tämähän on ollut vuosikymmenet vakiintuneella paikalla. Tässähän on tietysti se haaste, että yhteistä harjoitusaikaa on periaatteessa tosi vähän, joten etukäteistyö on sikäli tärkeää, että pianisteilla mun täytyy tutustua kappaleeseen ja harjoitussession aikana niin sitten hyvin herkästi, paitsi sanallisesti, mutta ennen kaikkea ihan sitten nonverbaalisesti ja musisoimalla kuulla, että mikä on se hänen lähestymistapansa ja tukea sitä. Täällä on pukuhuone. Mä oon ihan pienestä pitäen halunnut olla laulaja, näyttelijä ja tanssija. Joo, olin äsken harjoituksessa. Joo. Meni harjoitukset kyllä hyvin ja kyllä se on aina sellaista tietenkin totuttelemista siinä, mutta sitten se rullaa kuitenkin. Yleensä kun mä osallistun kilpailuun tai jos on jotain isoja esiintymisiä, niin mä kyllä teen sitä mielikuvaharjoittelua ja mä visualisoin sitä, että odotan todella innolla. Kyllä pääsee orkesterin kanssa. Oli se mukavaa. Nyt sitten tämän puolella. Kuten juontaja Lotta Emanuelsson kommentoi, kilpailijan on vakuutettava tuomarista nopeasti. Johanna onnistui siinä. Se on jännä, kun se on niinku sit kuitenkin orkesterin kanssa helpompi laulaa kuin pianon kanssa. Mun mielestä on tosi hienoa, että tällaisia tapahtumia niin kuin viedään tällaisiin pienempiin kuntiin. Ja varsinkin niin kuin laulumusiikin kentällä musta se on tosi tärkeää, että tätä niin kuin laulumusiikkia edustetaan niin kuin koko Suomessa, koska meillä on vaan yksi oopperatalo, niin mun mielestä on tosi tärkeää, että Suomessa järjestetään paljon tällaisia kesäfestivaaleja, missä sitä klassista musiikkia viedään oikeasti lähemmäs niitä ihmisiä, jotka ei asu pääkaupunkiseudulla. Tämä ilta toteuttaa Emman 2 toivetta. Loppukilpailupaikan sekä yhteisesiintymisen Kuopion kaupungin orkesterin kanssa. Ja pakko myöntää, että kun tuo orkesteri harjoitteli tuolla ensin Elsa-aariaa, niin meinasi tulla ihan silleen tippalinssiin tai piti niinku tsempata, että okei, mun pitää laulaa, mä en voi itkeä täällä, että mä oon täällä itse laulamassa enkä kuuntelemassa.
Se on aina kun tulee uuteen tilaan, niin menee hetki siinä akustiikkaa tunnustellessa, että minkälainen akustiikka on, mutta tuolla Kangasniemisalissa on erittäin hyvä akustiikka, niin tuntuu erittäin helpolta laulaa. Ja on mahtava pianisti vielä mukana, niin senkin vuoksi on sitten mukava musisoida. Tämä on ehkä kuitenkin sellainen vanhanaikainen laji, tämä niin kuin laulaja ja pianistin yhteistyö. Että siinä kun maailma on muuttunut tässä ajassa paljon ympärillä, niin tämä on kyllä sitä ihan samaa vieläkin. Ekan aarian jälkeen se on niin mieletöntä orkesterimusaa, niin mä olin ihan kylmillä väreillä vaan sen lopussa, että jos tämä tapahtuu sitten vielä illan koitoksessakin, niin saa nähdä. Mä oon sellaisessa vaiheessa, että mä oon just nyt valmistunut maisteriksi, eli mä en ole ihan alussa enää, mutta mä oon nyt ensimmäistä kertaa menossa ihan vaan yksin ilman mitään opinahjon turvaa tähän suureen laulumaailmaan. Niin tää on aika jännittävä vaihe. Voinko mä aloittaa uudestaan? Tietää, että oliko mulla nyt kroppa mukana vai ei, kun tuntuu, että ei ollut. Mutta sitten toisaalta kaikki toimii sillä ihan ok. Jotenkin tää on tosi vaikeaa tää kilpailu. Niin. Koska mä koko ajan yrittänyt ajatella, että tää on vaan keikka. Mutta ei pysty. No onhan se aina ihanaa päästä orkesterin kanssa laulamaan. Tuntuu, että ne kannattelee ihan eri tavalla kuin sitten taas kun laulaa pianon kanssa. Ja jotenkin siihen musiikkiin pääsee niin enemmän syvälle. Kangasniemellä on aina jotenkin aivan erityisen lämmin ilmapiiri. Ei ainoastaan kilpailijoille, vaan myös meille kaikille muille, minulle, pianisteille, yleisöllekin varmasti. Ja se on tämmöisessä kilpailussa ihan erityisen tärkeää, koska maailma on täynnä kilpailuja, maailma on täynnä kilpailua. Nämä nuoret ihmiset joutuu kilpailemaan ihan kaikesta elämässään. Sitten on yksi kilpailu, jossa heidät ja meidät muut otetaan lämpimästi ja ystävällisesti vastaan ja jokaista kunnioitetaan ja jokaiselle annetaan se rauha keskittyä. Niin se on musta ihan hirveän sympaattista. Ja usein täältä nousee semmoisia aika erityisiä tyyppejä ja se on myös yksi puoli, mitä mä arvostan tässä. Laulajille haastava hyvällä tavalla. Se nostaa tämän kilpailun profiilia ensinnäkin ja sitten se on tietysti juuri se kokoonpano, missä nämä aariat on tarkoitettukin laulettaviksi. Okei, ne on tietysti tarkoitettu laulettaviksi oopperan lavalla ja sen oopperan keskellä, mutta joka tapauksessa orkesterin kanssa. Kyllä se tuo laulajan äänestä ja myös persoonallisuudesta jotain uutta esille ja semmoisellekin laulajalle, joka ei tosiaan koskaan ole orkesterin edessä ollut, niin se on semmoinen tilaisuus nostaa itselleenkin sitä rimaa ja vähän nähdä, että mihin rahkeet riittää. No Kangasniemen laulukilpailuhan on monelle ponnahduslauta. Tämä on korostunut nuorten laulajien kilpailuna, että siitä lähtee ura eteenpäin ja saa näkyvyyttä. Mä siis hoidan kaikki taiteilijasopimusasioita, kurssilaisten asioita, kilpailijoiden pidän yhteyttä kaikkiin näihin. Ja hoidan myös markkinointia ja lipunmyyntiä ja ehkä siinä jotakin verkosta syntyy.
alkoivat laulukursseista. Nuoret laulajat arvostavat mahdollisuutta saada vinkkejä ja kehittyä laulajana kokeneiden taiteilijoiden opastuksessa. Let's go. Oikein hyvää iltaa, arvoisa yleisö. Illan kapellimestari Mikko Frank sanoi eilisessä Keskisuomalainen lehdessä, että mitä Kangasniemeltä ei saa, sitä ei ihminen tarvitse. On sanomattakin selvää, että ihminen tarvitsee sinfoniaorkesteria. Ja tänään sellaisen saa myös Kangasniemeltä, joskin vain tänään, koska orkesteri tämä finaalin jälkeen pakkaa instrumenttinsa bussiin lähtee takaisin. Toivotetaan lämpimästi tervetuloa. Warmly welcome Kuopion kaupunginorkesteri. Tänä iltana esiintyy 5 finalistia. Tämä ilta alkaa Wolfgang Amadeus Mozart. Sen mä olen ajatellut niin, että varsinkin kun niitä aarioita on, ne on usein sellaisia, että jos ei tiedä sitä taustaa, kontekstia ja sitä koko tarinaa, niin silloin ne jää esimerkiksi aika irrallisiksi. Että kaunista laulua ja taitavaa laulua, mutta silloin kun pystyy vähän avaamaan sitä yleisölle, niin silloin heille tulee myös tuntuma siihen, että miten juuri tämä kilpailija tulkitsee nimenomaan tätä tarinaa, että sen aarian ympärillä on kuitenkin aina jotakin muutakin.
arvostan tätä tehtävää kanssa todella paljon. Mä oon ihan älyttömän kiitollinen siitä, että mä oon tänne saanut tulla niin monta kertaa ja jotenkin tunnen olevani osa tätä Kangasniemeä ja tätä kilpailua jo. Tämä on jotenkin niin tunteikas ilta kaikin puolin. Siinä on se oma keskittyminen ja sitten siinä on ne hienot esitykset. Ja sitten vielä kun tässä on tämä palkintojen jako, niin siinä joutuu niin kuin seuraamaan vielä sitäkin, että miten nämä kilpailijat sitten, kun se heidän jännityksensä laukeaa. Että nämä 5, jotka pääsivät finaaliin, olivat varmasti kaikki siitä jo onnellisia, mutta siitä huolimatta, kun se valtava työ ja se jännitys purkeutuu, niin ne kilpailijat ovat jotenkin niin sellaisissa tunnetiloissa, että se on niin itse vähän semmoinen, itsellä sellainen olo, että pitää olla vähän varovainen ja kuitenkin mä halusin heitä kaikkia käydä kiittämässä. Mä oon ihan poikki, jotenkin ihan takki tyhjä, mutta älyttömän hieno ilta kaikin puolin ja koko viikonloppu. Sanaton, siis ilon ja hämmennyksen ja kaikkia tunteita, siis hurja, ihana. Kangasniemi nimenä merkitsee mulle hirveästi. Se merkitsee mulle mun menneisyyttä, mun uraa, mun uravalintaa, mun arvomaailman valintaa, mun sitä milloin tekee oikein, milloin tekee väärin. Niiden terässä tuli ihminen. Tää on oikein hieno tää teksti. Kerrotaan Suomen luonnosta, mitä se meille merkitsee. Miten se on kasvanut meissä. Me ei päästä siitä irti. Eikä meidän tarvitsekaan päästä siitä irti. Se on osa meitä. Osa se, niin kuin täällä loppuu niin kauniisti, että sitten sinne me kaipaamme kuitenkin sinne takaisin sinne luontoon. Yhdessä. Aina kaikessa, kun ollaan musiikin kanssa tekemisissä, niin vaikka tämä on kilpailu, niin silti se musiikki on se kaikkein tärkein asia. Mä olen ura-ammatiltani tämmöinen musiikkialan sekatyöläinen, aiemmin pianosoito-opettaja, pop-jazz-pianisti ja toimin täällä tänään sivun kääntäjänä. Olen ollut mukana Kangasniemen musiikkiviikoilla ihan sieltä 1980. Mä muistan ensimmäisen konsertin. Se pidettiin Kangasniemen osuuspankin pankkitilassa ja siinä soitti sitten kurssin opettajat. Ja siihen sitten oli helppo kytkeä laulukurssit Matti Tuloiselan johdolla ja sitten laulukurssit alkoi elää siinä rinnalla ja yhteiselo onnistui oikein hyvin Kangasniemellä. Konsertit ja kilpailu.
ja kaikille löytyy jotakin. Näiden varaan me ollaan niin kuin rakennettu tähän asti ja tästä me varmasti rakennamme myös eteenpäin. Se on mieltä ylentävä henki niin kuin ihan tämmöisenä kangasniemeläisenä. Oikeastaan tulee semmoinen muistutus siitä, että mekin ollaan jotakin, kun me saadaan tänne tämmöistä loistavaa kulttuuria. Kuvaan täällä ja keittelen kahvia välillä ja täällä millä me ollaan sitten kerätty rahaa musiikin ystäville. On ollut helppoa lähestyä kuvattavia ja loppujen lopuksi niin kaikkein ihaninta on sitten kurssin jälkeen tai musiikkiviikkojen jälkeen, niin on saanut paljon uusia tuttuja. Ja sitten miten tämä Suomen kartalla tunnetaan, niin minun mielestä aika hyvin. Ja tämä on ollut nyt jo niin kauan, niin kyllä se on niin kuin paikkansa löytänyt. Ja tässä on nyt, kun nämä Mikko, Frank ja Brilla Kyykkä pitää sitä mestarikurssia niille oopperalaulajille, niin sehän vetää nyt ihmisiä. Että kyllä tällä tavalla se leviää tämän mukana, että kyllä me kartalla. Mä olen 87 tullut tänne kuntaan silloiseksi taloussihteeriksi ja sitten jäänyt myöhemmin eläkkeelle. Ja melko alkuvaiheessa niin sain ensiksi lippuja tämän työni takia. Ja sitten menin kuuntelemaan ja sitten pikkuhiljaa 90-luvun alusta varmasti ollut ensiksi pikkusen aikaa tilintarkastajana ja sitten hallituksen jäsenenä oikeastaan melkein 30 vuotta. Täällä minusta on tullut kulttuurin suurkuluttaja. Monesti on vaan niin, että tässä festivaalin tiimeilyksessä ei välttämättä itse pysty istumaan ja keskittymään siihen konseptiin. Että siellä pitää kilpailuaikanakin tehdä kaikkea muuta. Meidän ei kannata surkutella sitä, mikä on mennyt, tai kauheasti pelätä tulevaa, vaan me uskallettaisiin olla ehkä armollinen niiden edellisten kokemusten kautta, mitä meillä on, suhtautua tulevaisuuteen avoimin mielin, mutta kaikista tärkeintä, että osattaisiin elää tässä hetkessä, koska meillä ei ole mitään muuta kuin tämä hetki.